Wadappa. Taas meni lippalakki hienosti pää. What up? Terve, tänään mä halusin tulla teille puhuta tästä ihan randomi aiheesta, mikä on pyörinyt tässä vähän aikaa päässä. Joo, elikäs nyt mä puhun niinku videon tekijänä ja muiden videoiden seuraajana. Moni teistä, me kaikki videon tekijät arvostetaan sitä, että te katsotte meidän videoita, kommentoitte ja kaikkea tällaista muuta, lähetätte fanipostia ja kaikkea, se on siistiä, se on todella mukavaa ja mä arvostan sitä ja dikkaan todella paljon. Siinä vaiheessa, kun se kommentointi menee kaikkeen silleen, hei, Ampurula, tilaa mun kanava, hei Ransuvlog, tuu kattoo tää mun YouTube-video, hei, ja siinä vaiheessa, kun se menee vielä selatteeseen, että ihan oikeasti kaikki sun henkilökohtaiset Facebook-tilit, skypeet, kaikki löydetään, kaikissa yritetään koko ajan pyytää kaveris. Vaikka mä oon niinku estänyt kyseisiä henkilöitä, jotka niinku koko ajan lähettää sitä pyyntöä, mä oon estänyt sen, niin jotenkin se sieltä tulee uudestaan. Tekeekö ne uuden tilin ja sitten uudestaan tulee sama tyyppi? Mitä? Moni teistä, jotka aloittaa vlogaamisen, niin mä annan teille pienen vinkin, että kannattaa aloittaa se sille hyvin oma-aloitteisesti ja olla aktiivinen muiden videoissa ja tälleen esimerkiksi. Mä voin sanoa, että jos en mä olisi alussa niinku antanut vapaasti itteni kommentoida kaikkiin videoihin, Tremorgearin, Ampurulaa, niin mä ja Ampurulaa ei oltaisi varmaan ikinä niinku ruvettu juttelemaan toistemme kanssa. Sitten tässä kaikki lähtee, että te lähdette keskustelemaan toisten kanssa, ystävystytte ja sitten tulee kaikkea siistiä, mitä te teette yhdessä. Ja sitä kautta jengi myös näkee varmaan teidät, ellei sä sitten tee jotain perus rakevlogia, missä sä huurat jollekin, teet rakevlogi jostain. Ei kai! Niin kuin tajuatte, että jos te teette jonkun tuotteen virallin videon, te menette heti niin kuin Harmaa Koro teki tämän huomionhuora videon. Mutta älkää tehkö sitä silleen liikaa, että te menette tuonne YouTuben kommentteihin, hei tulkoon tilaa mun kanava ja hei, tuu tilaa mun kanava, hei, tilaa mun kanava, hei. Tässä välissä mä haluan painostaa, mulla ei ole noussut kusi päähän tai mitään, mä rakastan teitä yli kaiken, joka katsoo näitä videoita ja arvostan sitä todella paljon. Mä nyt puhun varmaan aika monen puolesta tässä, että videon tekijällä on, mekin ollaan myös ihmisiä. Meilläkin voi olla niitä huonoja päiviä, mä uskon, että Johnny VD ei ole aina se innokas, joka pomppii seinillä tuo, mutta siellä se Johnny VD pomppii. Siellä se, että ne on niinku sellaisia innokkaita, menee täällä hässänlää ja kaikki on positiivista. Myös niilläkin on varmasti huonoja päiviä. Sitten kun tulee näiden yhdistelmiä, vittu Instagramiin tulee koko ajan, tilatkaa mut, seurakkaa mua ja sitten siellä, ei se vie mitään, mutta siis alkaa kauhea tappelu, vittu kaksi kamerakännykkää hyökkää sieltä ja vittu sotii, singot lentelee ja harakoita, toravia menee siellä. Kohta oikeesti itse on silleen, god damn it. Sitten vois mennä vaikka pelaa CS:ssä. Vittu Steamissä sama juttu, se on tullut vittu miljoona uutta kaveripyyntöä. Kaikki haluu sunkaan vaan pelaa, koska sä teet videoita YouTubeen. Siis sä oot siinä silleen, mennään Facebookiin, voi. Tuhansia uusia kaveripyyntöjä, vittu Farmvillessä jonkun lammas muuttui punaiseksi ja sai satana karitsan synty perseestä. Sitten kaikki, kun sä kirjaudut sitä, niin koko ajan tulee bling. Sitten sä niinku yrit, sitten niinku sä tulee nyt se vittumaisin asia, mikä mua pituttaa, kun mä oon aloittanut vlogaamisen yli kaiken. Mä en niinku sais sanoa rehellistä mielipidettäni enää mistään, koska mä oon vlogaaja, koska muuten mulla on noussut kusihattu. Joo, mä sanon aika suoraan nykyään kaikille, jos mä vaikka pelaan, joku häiritsee mua, että turpa kiinni, mä pelaan. Koska oikeesti se on ärsyttä, jos mä pelaan vaikka CSGOssa komppia ja tulee se bling, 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 bling. Mä en älyä, kun ihmiset ei voi yhteen viestiin sitä koko saatanan tarinaa laittaa. Tarvii painaa sitä saatanan enteriä tai spacea, että mistä nyt se hyvä lähettääkö se, niin se lisää tekstiä koko ajan. Sitten saatana, kun mä yritän lukea itse chattia, vaikka niin siinä tuli se ping, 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 ping. Mä sanoin, mä en näe chattia, kun joku saatana lähettää mulle romaania, niin kun vittu yksi sana, niin se painaa enteriä.
yksi juttu, mitä mä en todellakaan älyä. Ne, jotka aloittaa niinku videoiden tekemiseen, ne on heti sille melkeinpä alussa vähän harmittelee sitä, kun on vähän tilaa. Ja sitten jokaiseen videoon silleen, hei painakaa peukkuun, jos tykkäätte, mutta jos ette tykkää, niin painakaa sitä peukkua silti. Nää, jotka aloittaa nämä videot sillä ja on heti tollaista, että kun vähän tilaa jää tälle, niin mulla on yksi kysymys, että teekö sä tätä tilaajan takia vai itses takia? Se meinaa, kukaan ei tuu kattelemaan sellaista, missä vaan valitetaan näistä tilaajista ja tällaisista. Siis kaikki meistä on ollut joskus siinä vaiheessa. Ja sitten jotkut valittaa, että meidän muiden pitäisi antaa niille jotenkin niinku huomiota. Me emme perkele pystyt. Mä en ole mikään Maija Poppan, joka taikoo sulle vittu 10 000 tilaajaa tosta vaan. Tilaajat tilaa teidät. Me ei voida käskeä niitä tilanteita. Tai sitten jos ne tilaisi, ne tuskin ne ei kattelisi teitä, jos ei ne tykännyt, ne vaan tilas, koska joku käski. Tässä mä nyt haluan loppuun sanoa kaikille, jotka haluaa aloittaa vlogaamisen, videoiden tekemisen. Miettikää sitä kaksi kertaa ennen kuin aloitatte. Kestäkö te sitä kaikkea mahdollista kritiikkiä ja muuta paskaa, mitä sitä saattaa tulla. B. Pystykö te olemaan sataprosenttisesti oma itsenne siinä ja kestää sitten sen, että teiltä lähtee mahdollisesti se yksityisyys kokonaan pois. Ja tämä kaikki, mitä mä nyt tässä videolla selitin, mikä on välillä ihan vitun ärsyttävää, niin. Mikä on seuraava aakkone B-jälkeen? Eli se, että teetkö sä itsellesi näitä videoita, siis itsesi takia vai tilaajien takia? Kannattaa miettiä noja asioita eka ennen kuin rupeat tekemään niitä videoita. Mutta ei kai tässä midistä, tää oli vaan tällainen, mistä nyt on sattunut puhumaan muutamien ihmisten kanssa tästä asiasta, niin päätinpä tehdä tästä ihan videon. Ja tää tulee varmaan tämän pieni vähän lyhyempi, koska mä otin vaan kameraa ja oikeasti tarpeisin puhun, kun olin tekemässä muita asioita. Itse asiassa katsomassa Hemlock Holmesia. Vähän niinku Sherlock Holmes, mutta ei sinne päin. Mutta ei käy tässä midis. Sillä ei tää oli Keitri ja nähdään muuta pian.